No niin, yö on nukuttu täällä lähellä satamaa Holmsundissa ja lähdetään tässä nyt jatkaa matkaa sitten. Tarkoitus olisi se ensi olla tuolla Muiraalassa Norjassa. Täytyy todeta, että jos Suomessakin maaseutu rappioituu ja paikat autioituu, niin kyllä se näkemä täällä Ruotsissakin on. Alkaa olemaan aika lailla mallilla nämä maatilat. Ainakin tämmöiset olettavasti pienemmät, mutta en mä kyllä kauheasti ole vielä mitään isoja pihattoja täällä nähnytkään, mutta ehkä niitä tässä ehtii tulla vielä matkan varrella. Paljon on taloja myynnissä ja pirun paljon peruskorjauskohteita. Pääsääntöisesti täytyy todeta, että täällä Ruotsissa on kuitenkin nämä tiet huomattavasti paremmassa kunnossa, mitä on Suomessa. Täällä on ihan mukava ajella, kun tiet on näin loistavassa iskussa, niin mikäs täällä on pärräillä mennessään. Tuossa menee rautatie muuten vasemmalla puolella, mihin lie. Niin. Kauniit on maisemat täällä Ruotsin Lapissa. Eikö vain? Mahtavat maisemat. Ja matka jatkuu kohti Norjan rajaa. Pysäköintipaikkoja täällä on sitten kyllä heti niin, että vaikka muille jakaa. Kilometrin välein on pysäköintipaikka. Sitten yksi huomionarvoinen juttu, että me ollaan elokuussa, niin tässä just kone tuli vastaan, niin näitä aurauskeppejä on nyt jo laitettu tänne. Eli onkohan tämä ruotsalainen sääennustaja nyt ennustanut sitten, että lumi tulee jo parin kolmen viikon päästä, niin on ainakin aurauskepit paikoillaan. Näin. Jokusia tunteja, yli 400 kilometriä ajeltu. Nyt sitten saavumme Norjan rajalle, eli tässä se on. Alkaa Norja. Mies tuli huonolta näyttäen, huonolta norjalaispaidassaan. Josko sitä tänä iltana vaikka vähän lauleltaisiin. Nyt mennään umpitunneliin. 3,7 kilometriä tunnelia. Ja rapiat 30 kilometriä Muiraanaan. Sitten oltais tämän päivän etappi suoriteltu. Näin se 3,7 kilometriä meni äkkiä. Niin, nyt lähdettiin tässä sitten vähän niin kuin syömään ja niin kuin aina näillä reissulla on tapana, niin aina kuotaan vähän annoksia ja tietenkin vähän drinksuja ja herkullisen näköiset annokset olisi tässä sitten. No niin, matka jatkuu tästä pohjoiseen. On semmoinen tavoite, että pikkusen tietysti muuttui nämä hommat, niin mennään Narvikia kohti nyt ja jätetään nämä Muiraanan maisemat. Päästiin juuri äsken ensimmäiseen tämmöiseen niin kuin lappuliisakameraan, eli tämmöiseen tietullikameraan. Varmasti saadaan 18 Norjan kruunun lappu sitten perässä siitä, että ollaan lähdetty ajelemaan tätä tietä tänne pohjoiseen. Tässä kun ajeltu, niin ymmärrän miksi täällä näitä tietulleja on, niin tulikin tässä mieleen, että kyllähän Suomessakin voitaisiin aivan niin kuin
helposti ja oikeudenmukaisesti toteuttaa nämä tietullit. Eli kamerat aina eri maakunnan ylittäville rajoille. Eli kun tie ylittää maakuntarajan, niin silloin kamera kuvaa, kun auto siirtyy toiseen maakuntaan ja keräilee sitä rahaa sitten. Niin se olisi erittäin toimiva. Eli silloin esimerkiksi omassa maakunnassa, kun kulkee maakunnamme isommassa kaupungissa sinne perähikijälle, ne ei menote mitään rahaa, mutta kun lähtee elostelemaan jonnekin muuhun maakuntaan, niin silloin joutuu maksamaan vähän semmoista hulivili lisää. Täällä Norjassa toimitaan siinä mielessä ihan yhtä viisaasti kuin Suomessa, eli täällä on tällaiset valot tietyömailla, eli pysyy järjestys, mennään vuorotellen. Ruotsissa tätä ei ollut, se oli suorastaan kaosmaista niissä tietoissa, kun ei kukaan tiennyt mikä ajaa minnekin, kuka ajaa tännekin, ja työkoneet pyöri keskellä tietä. Eli Ruotsissa ei kunnioiteta turvallisuutta sitten enää nykyään näkemään yhtään missään. Nimenomaan liikenneturvallisuutta. Melko valtaiset tietyöt täällä on käynnissä, eli nämä vanhat tienpohjat tässä ajellaan nyt tästä vanhaa. Tuon oikealle tulee uutta ja osittain se jo valmista hyvää baanaa ajella. On taas maisemat kuin Pohjanmaalla ajelis. Täällä on laakeita. Napapiirin yli mentiin justi, eli oma napa meni napapiirin yli. No nyt tultiin tämmöseen kylään kuin Fauske. Tiettiin, että jonkunlaista kauppaa, josta voitais käydä vähän ostoksilla. Tässä pieni tämmönen, sanotaanko tää on lounaspaussi, pysähti. Lounaspaussi. Cycling maistuu erittäin hyvältä. Ja kyllä se ruoka maistuukin näin hyvältä täällä luonnossa. Voidaan sanoa, että satoi tai paistoi, tosi nythän vain paistaa eikä sada. Tuossa saametrin päässä kasvatetaan kassilohta. Nimenomaan kassilohta olisi siinä, että mietit, että pitäisikö lähteä kalastamaan kassilohta tuolta vuonolta. Tää juttu niin kun tsekkaa ja näyttää. Niin täällä Norjassa on tosi hienosti järjestetty nämä jäteasiat. Eli täällä tämä toimii. Täällä on parkkipaikalla näin fiksusti jätesäkit laitettu. Ja tänne voitte sitten sanomaan jätteensä, kun tuossa ei nestä nyt laittaa. Ja näitä mä en ole täytynä nähnyt yhtäkään. Niin tässä on Suomessa kyllä viherpiipertäjillä perkele tekemistä. Onhan tässä maisemat taas jälleen kerran kohdillaan. Mitä pohjoisemmassa tullaan, niin oikeastaan se hienommaksi nämä muuttuu. Mies tuli huonolta näyttäen huonolta norjalaispaidassaan. Tultiin muuten pikkusen lujaa tälle lautalle. Oltiin viimeinen auto, joka ehdittiin tulla, mutta se oli pakko ajaa 60 rajoitusalueella, niin tultiin 100 ja pikkusen tiukat mutkat. Mutta ehdittiin. Joskus käy näinkin. Niin, lautta lähti.
kyllä tässä näkee, että Norja on öljyvaltio. Kyllä täällä on tiet viimeisen päälle kunnossa. Ei ole mitään paikkailuja siellä täällä. Todella hyvät tien pinnat. Hyvät matkustajat, laskeudumme 5 minuutin kuluttua Narvikiin. Täällähän ne sakemannitkin mellasti silloin toisen maailmansodan aikana, joka niitä asioita on tutkinut niin muistaa. Eli tää on mainittu sotahistoriassa. Kusen päheen Skandikin hotelli täällä Narvikissa. Se on rakenteilla tuossa, kuulkaa, pikkusen isompi silta ja aika pitkä. Vielä tuo uusi tie avaamatta, eli mennään tää vanhaa, mutta onhan mahoton. Siellähän sitä on rakennustarviketta tuolla sillalla. Melkoiset määrät, joo. Tämmöiselle camping-alueelle, eli tää on tän Narvikin camping-alue ja otettiin mökki tuosta. Eri hintasta löytyy eri tasosta. Tässä olisi nyt seuraava. No joo, täällä sitten saatiin tuota mökkiä. Mukavasti tuo aurinkokin tuossa paisteli. Onneksi oli nuo makuupussisysteemit mukana, kun täällä näkemään semmonen tyyli, että mökissä ei ole tyynyjä eikä peittoja, että ne pitää olla niinku makuupussimajoitus. Siinä mielessä vähän niin kuin mun mielestä jopa yli hintaista, että 50 pyydetään mökistä, jos ei ole peitteitä, ei tyyniä, ei mitään. Et kyllä se Suomessa on halpaa, että kun täällä on suhteellisen kallista, että kaikista niin kuin joutuu maksamaan. Näin, huomenta. Ollaan jo lähdössä painaa Ruotsia kohti, mutta oli pakko pysäyttää tähän, kun tuossa oli tommonen kyltti Kriegsminne, eli sotamuisto. Eli täällä on luultavasti Aatun porukat jättänyt jotain muistomerkkiä. Nyt mennään kuningas Olavin tietä. Ja nämä maisemat alkaa olemaan sitten niin kuin vähän karumman puoloisia. Pilvenhattaret hyväilevät tuntureiden huippua. No niin, matkamme. Elokuvaosuus päättyy tähän, kun tulemme tänne Tulliin ja Ruotsin puolelle, eli lähestulkoon kotimaahan. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä kun Norjassa pyörii aikansa, niin kun tulee Ruotsi, niin se on jo melkein kuin olisi kotona. Näin se vain on.